Morjesta, morjesta kaikille, ja tuli haettua tällainen paketti. Lähdetään katsoa, mitä paketissa on. Eli siellä on ensimmäisenä tämmönen kasa jaffaa, tavallista jaffaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 24 jaffaa. 08.07.2024. Jaffoja on kori. Koppa jaffoja. Silloin jaffoja on kori. Sitten siellä on kaksi ylimääräistä jaffaa. Kiitos lahjoittaneille, meinaan tästä. Ja tämmösiä. Unicorns. Ei ku mikä tää on. Ei taakaan unicorn. Oli täällä unicorns. Yksi sarveri oli täällä. Mutta oli tommonen papukaija tossa. Tällaisia muroja tuli. Kiitos muroista. Täällä on muovia. Täällä on... Mitäs tässä on? Muovi pois, niin täällä oli... Täällä on tämmönen. Eli... Chun 22, Tsuffri 22, eli rapu, ravun toi merkki, kahvikuppi, taas näitä karkkeja, näitä, mitä hitsin, jogurttikarkkeja. Niitä tuli, pieni paketti, tämmönen. Kahvi. Sitten täällä on jotain Dr. Oetker. Jotain tällaisia Dr. Oetkerin tällaisia. 11.2024 menee vanhaksi. Ei me kuin ensi kuussa vasta. Jotain Dr. Oetkerin, jotain tämmösiä, en tiedä mitä. Maitsena soora. Ei sano mulle mitään, mikä tää on. Niin tällaisia on. Tämmöset kaksi tämmöstä sipsipussia. Olen maistanut tätä, tää on hiton hyvää tämä. Tää oli nyt jonkunlaista sipsipussia siinä. Taas pussi näitä karkkeja, näitä karmeita karkkeja. Sitten on paketti. Ukraine vai mikä tää on tämmösiä. Pussi tällaisia. Oli vielä yksi maitsoora. Dr. Oetker. 1, 2, 3, 4, 5 niitä. Kaksi pussia ravun näitä rapumakuisia tällaisia jotain juttuja. Ja kaksi pussia näitä tällaisia. Sipsi, eikö juustonmakuisia tällaisia, eli pari pussia. Siinä oli lahjoitukset tällä kertaa, mitä tuli. Mitä sitten tuli, että kiitos lahjoittaneille niistä. Niistä sitten, ja venatkaa hetki. Tähän samaan syssyyn mä otan tämmösen muovipussin. Moronilla 22, ja pitää lukea videolla. Troja DVD. Tratpitin Troja DVD, kiitos lahjoittaneelle Troja DVD. Rock in Rolls, rock
Rockin Roll CD tuli. Ja sitten on ja lopuksi vielä Taikaviitta erikoisnumero Roope Setä. Se tuli vielä tähän loppuun. Tämmöiset lahjoitukset tällä kertaa ja oikein mukavaa torstai-iltaa kaikille ja kiitos lahjoittaneille näistä ja ei muuta kuin oikein iloista torstai-illan jatkoa kaikille ja me näemme taas seuraavassa videossa, ei muuta kuin kiitoksia lahjoittaneille kaikista ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.